Hyvää iltaa. Olen Paavali Kukkonen ja nämä ovat Pro-uutiset. Kilpailukykysopimuksen soveltamisneuvottelut ovat edenneet tällä viikolla monilla ammattiliitto Proon eri sopimusaloilla. Teollisuudessa neuvottelut on aloitettu kemian alalla, finanssisektorilla neuvotteluja on starttailtu, luottotieto- ja perintäalalla ja ICT-sektorin osalta neuvottelut on tarkoitus aloittaa huomenna ICT-alan toimihenkilöiden työehtosopimuksen osalta. Työmarkkinoilla tätä viikkoa on kuitenkin värittäneet useat eri YT-uutiset. Ensin tiistaina teräsyhtiö Outokumpu kertoi 240 henkilön vähennystavoitteistaan, ja tänään koko yhtiön henkilöstö on marssinut ulos työpaikoiltaan. Eilen verkkoyhtiö Nokia kertoi noin 1300 henkilön vähennystavoitteista Suomessa, ja tänään MTV3 kertoi YT-neuvotteluista, joissa on tarkoitus vähentää noin 30 henkilöä. Tuntuu, että media-ala on jatkuvassa myllerryksessä ja YT-neuvottelut seuraavat toisiaan. Meillä on täällä Mikko Honkanen. Mistä tässä media-alan myllerryksessä on kyse? No, painoviestinnän puolella tapahtuu muutama asia yhtä aikaa. Krooninen ylikapitalisaatio johtaa hintakilpailuun ja laskusuhdanne on puolestaan romahduttanut sitten kysynnän. Ja kun tähän yhdistetään vielä digitalisaatio, joka muuttaa meidän kulutustottumuksia, niin tästä johtuu tämä kokonaisuus. Me ei enää olla totuttu tilaamaan välttämättä paperilehtiä kotiin, ja tästä tulee sitten, ei makseta sisällöstä, tulee heikko tulos, ei kyetä investoimaan, ei sijoiteta tutkimukseen ja kehitykseen. Sähköinen media menettää mainostulojaan internetille, ja ohjelmaoikeuksesta on maksettu korkea hinta, ja samaan aikaan kuluttajat siirtyvät Netflixien, YouTubien ja Spotifyden asiakkaiksi. Kaupallinen media sitten tässä yhteydessä vielä syyttää Yleisradiota, reviirikiistoja syntyy ja Yle puolestaan yrittää sitten parhaansa mukaan tehostaa toimintaa ja näyttää tehokkuutta. Kun näitä huonoja uutisia tuntuu nyt seuranneen kerta toisensa perään, niin onko näitä vielä edessä lisää? Kyllä tämä jako menestyjiin ja häviäjiin edelleenkin jatkuu. Tosiaan tällä viikolla YT-ilmoituksia on tullut Maikkarista, YT-ilmoituksia on myöskin Yleisradiossa, alkaa tällä viikolla seuraavat, Edita Primassa. Ja Ylen edellinen YT päättyi vain 2 viikkoa sitten, MTVllä oli historiansa suurin YT-menettely noin vuosi sitten, Edita Prima on ollut lähes krooninen YT-neuvottelija tässä vuosien varrella. Ja kun tähän yhdistetään se, että yrityskauppoja on tehty, niin ne johtaa usein sitten päällekkäisten toimintojen saneerauksiin. Esimerkki tästä on puolestaan sitten Kauppalehden ja Talentumin yhdistyminen Alma Talentiksi. Siellä yhteydet kanssa päättyi noin viikko sitten. Entä alan kasvun näkymät? Missä vaiheessa yhtiöt ehkä alkaa sitten palkata lisää ihmisiä? Toivottavasti sekin aika tulee vielä, jos me ajatellaan graafisen alan työpaikkojen määrää, joka oli 80-90-luvun vaihteessa noin 30 000. Siitä on tullut tämän päivän 8 000, ja lisätään sitten siihen vielä, että esimerkiksi sanomalehtiä painetaan tänä päivänä Suomessa noin 30 painokoneella. Asiantuntija-arviot sanoo, että 10 riittäisi, niin ikävä kyllä siellä niitä työpaikkojen lisäyksiä ei ihan äkkiä ole näköpiirissä. Media-alalla tilanne on vähän toisenlainen. Sielläkin työpaikkojen rakenne muuttuu, tulee epätyypillisiä työsuhteita, freelance-työtä, toistaiseksi voimassa olevat työsuhteet muuttuu tarvittaessa työhön kutsuttaviksi töiksi. Median työ riittää, sitä riittää paremmin, mutta se edellyttää sitten tässä sirpaloituvassa kentässä sitä, että olet todellinen moniosaaja, vaikkapa graafisen suunnittelijan, ohjelmoijan, viestintäkonsultin, supertaituri yhtä aikaa. Kiitos Mikko. Pro-uutisia voi taas seurata ensi viikolla maanantaina kello 18 ja viikonlopun aikana työmarkkinauutisia, työelämää ja muita mielenkiintoisia talouskysymyksiä voi lukea esimerkiksi Ammattiliitto Proon verkkosivuilta osoitteesta www.proliitto.fi tai protv.fi. Hyvää illan jatkoa.